Terve kaikille, mä oon Kiksek ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä pelaan pitkästä aikaa Hero Breakin 2. Äsken mä vähän pelasin pitkästä aikaa videolla. Yli kuukautta pelannut. 20. tammikuuta 2015 tulee edelleen Hero Breakin video. Sitten pelataan Brawl Starsia. Sitten 4 videoa, mutta ei muuta vaikka laita pitkästä aikaa pelaamaan. Kyllä, tunneli mennään, jes. Kaljamies sieltä kunnolla. Olisi pitänyt ajatella kaljaa, kun mä tulin tähän peliin. No siis... Kyllä mä nyt niinku siis sillä muistan se kaljamies aika hyvin, mutta niinku en mä sitä sillä hetkellä nyt ajatellut. Kyllä mun pitäisi ajatella kaljamiestä heti, kun mä niinku tuun tähän peliin. Aina niinku kalja. Bear. Tän pelin nimessä ei oo Bear. Hei, se olisi kyllä hauska, jos tän pelin nimessä olisi Bear, vaan mun takia. Miettikää sitä. Mä oon vaikuttaja. Mä oon kunnon vaikuttaja. Ei bensa loppu. Ei tämmöstä tilan. Ei tämmöstä. Offline. Miksi voiko offline jotain? Tästä lähtee perfect start. Okei. Yes. Mikä ihme tuli avaruusvempain tossa? Hei, oikeesti. Miksi mulla menee näin huonosti? Miksi mulla menee näin huonosti? Toi ei siihen jumiin, mutta mä pääsin sit läpi. Yes. Noni hei. Noni, ohitetaan toi Christian. Yes. 2. Okei, mä oon 1. Mut mun pitää voittaa tää, että mä oon 1. Tai jotain semmoista. Mun on voitettava tää. Laitetaan tähän nyt tämmönen oikein jännittävä kohtaus. Helvet, ei. Ittu tosissa, mä en hävitä tätä, mä en voi hävitä tätä. Mä en nyt saa hävitä tätä. Oi, yes, kyllä! Ja voitto tulee, tuleeko voitto? Tulee, kyllä! Yes! Onko toi Night Drive Cup? Kyllä mä taisin nähdä, joo, kyllä tää on Night Drive Cup, kyllä, yes! Pitkästä tätäkin kenttää pelaillaan nyt. Hei, muuten mä oon tehnyt tästä Night Drive Cupia. Mä oon tehnyt sellaisen Hero videon, mikä otsikos on Night Drive Cup. Night Drive Cup on vaikea. Miksi mun kieli meni äsken niin suomen, mä en osaa puhua ollenkaan englantia? Ja lopeta sinä tule nyt siihen. Mä laitan tän videon, jossa niinku jatkas tommosta. Sori. 1. Hyvä. 3, 2, 1. Siitä lähtee. Jes, älä nyt viitti nyt. Miksi ei roikkumaan tohon tolleen? Nyt mä en enää hävitä tämän. Mä taidan hävitä tää. Älkää nyt viittikö, hei. Älä nyt viitti, hei. Mä voin antaa sun 1 kaljan, jos sanat mun tulla sieltä. Hetken, nyt mun pitää miettiä. Toi mikä oli mukaan lähellä, niin tuliko se 1. vai tuliko joku muu 1 ennen sitä kun me päästiin siihen maaliin. Sitten mä tulin 2 ja se 3. No se selviää tässä, katsotaan mikä sen nimi on. Vitsi, miksi mä en enää muista sitä? Joo, kyllä se oli toi. Toi oli se, ketä voit. En mä totta kai voinut heti ennen sitä mopotyyppiä tietää, kun ei kiinnittäisi siihen huomioon, mutta mun olisi pitänyt sitten heti tietää, että okei, et ei se ainakaan se harva tehe siinä ollut, joka ajoi sillä Dunbugilla niin kuin minäkin, mutta joo, ei muuta vaikka jatkaa videota. Kyllä ihme, kun se oli noin nopea, mutta se delas heti tohon. 1. Kyllä. Ja mä oon 1. 8 pistettä. Bitplane, pelataan tätä. Millainen tää on? Miksi mä en muista, että onks mulla tullut tätä ennen? Mulla on varmaan tää tullut ennen. Ainakin samanlainen. Samantapainen. Kyllä. Kaljamies johtaa. 1. Yes. Perfect start. Jep. Mitä tapahtuu? Mun pitää kyllä katsoa videoissa, että mitä sitä tapahtuu. Miten mä aloin jostakin niinku pomppa... ne on tommosia. Pyörii tai tommosia. Se on verran aika iso semmonen. Älä ei. Ei No niin. Hyvä. Mä lukee edelleenkin tossa offline, mutta kyllä mä silti ei mitenkään lagaa vai... Onks mun hyvä yhteys? No, katsotaan, että virtahepo!
Satan. Mikä sorry gu? Onko lukeeksi joku sorry guys? Katsotaan lukeeksi. Siinä lukee! Mä arvasin. Mitä muutakaan siinä lukis? Miksi sun nimi on sorry guys? Onko se sorry guys, I won. Ja mikä ihme joku taikajuttu silloin, mitä? Me ei toi pitää muokata toi mun liike, jos on tommonen suru. Ei kun niin se tulee automaattisesti kun niinku häviää tommottis vähän. Uphill cup. Täällä ihan kun mulla ei ois tämmöstä, ihan kun ei ois tämmöstä tullut ennen. Tai no on mulla tullut varmaan tommonen, kun on tullut vähän omituinen nimi ja sit joku tommonen. On mulla kai tullut tää ennen. Mä kyllä odotin, että tässä on ollut hienompi ainakin se kuva perusteella. Mä en enää muista sitä kuvaakaan, mut joo. Itse mä en kattonut tähän näyttöön. Mut ihan sama, ei valiteta. Kyllä mä nyt, kyllä nyt. Hei, mä haluan voittaa tän nyt. Mä aina sanon, että mä haluan voittaa, mutta kai nyt tyypit tietää sen, että mä haluan voittaa. Koska kyllä nyt kaikki haluaa voittaa. Nyt mennään. Nyt edes kakkosen. Tää mun pelaamistyyli on aika paska, joo. Mä en osaa pelata tätä. Mä sanoin muuten, että aikaisemmin, että katsotaan, että miten, mä sanoin muuten, että kerran, että katsotaan, että miten niinku nyt niinku menee tää Hilkipursin pelaaminen, kun mä en oo pelannut tätä niinku pitkä aikaa, että on varmaan taidot ehkä mennyt. Niin kyllä nyt vähän on, kato. Kyllä se oli ennenkin vähän just tämmöstä, mut kyllä silti ihan hyvin on mennyt. Mä menin ton yli! Joskus kun mulla oli huono auto, niin harvoin mä edes pääsin siihen, tai en mä muista. Huonosti se meni. Ei mun silloin ollut tarpeeksi purttia tai semmoista nopeutta ainakaan. Nyt se meni yli. Ei, pensa, kestä pensa. Ei jes, ei tuu sitä ilmoitusta jos. Ja mä oon ykkönen, kyllä. Oi, se tuli arkku. Avataan se. Ihan kivasti tulee taas kolikoit. Vois vielä ostaa jotain. Päätä tätä adventurea. Eli tässä pyritään itse vaikka kuinka pitkään vai. Jos joku ihmettä, että itse pelaa yksi, että mikä toi toinen pelaaja Kaljamies sattuu, että sun kanssa on suomalainen. Tai niinku siis silleen, mikä se on. Niin se on niinku semmonen mikä kertoo mun edellisen suorituksen joskus tai silleen. Niin et ei siitä tarvii välittää. Häh? Yhtäkkiä alkoi menee nopeasti toi auto. Katsotaan saadaanko se ennätys. Niin joku mikä ei pelannut Geuteruuden Hilkipursin 2, niin tietää sen. Siis ei tiedä sitä. Mulla menee Hilkipursin 2 ja Geuteruuden sekaisin. No okei, toi oli näytelty, mut ennen mulla tapahtui, kun mä ennen tätä tein tästä kans videon tai siis silleen. Mutta se meni pieleen, niin siinä mä sanoin, että joo, että että niin, että mulla meni se sekaisin. Ja siinä oikeesti mulla meni ne sekaisin. Ja se oli niin hauska juttu, että mä päätin se laittaa tähän. Joku muuten koulusta tuli ja sanomaan, että onks tullut uutta videota? Sitten mä sanoin, että ei oo tullut, niin sit se on niin, ei oo tullut uutta videota. Mä unsupäin, no nyt tulee, nyt jumalauta, nyt tulee. Siitä kyllä. Mä en kyllä tiedä mitä videota se tarkoittaa se Brawl Stars videota, Geuteruuden video, Hilkipursin videota, Roblox videota, jotain videota se tarkoitti. Jos ei halua tätä videota, niin en minä nyt tiedä mitä se haluaa. Ja muutenkin jos mä haluan pelata jotain muuta, niin sitten minä. Ihan sama. No niin. Mutta kyllä mä ajattelin jo, että pitkässä aikaa vois päätä tätä Brawl Stars, siis Hilkipursin 2. Toi ei oo näytetty, mulla meni äsken oikeesti sekaisin. Niin, muuten mä en ois pelannut ehkä tätä Hilkipursin 2, vaan pelannut Brawl Starsia taas tai jotain Geuteruuden tai silleen, mut edes videossa sanoin, että vois alkaa katsoa Hilkipursin 2 tai jotain. Sitten mä ajattelin, että no joo, ei mä oo sitä pelannut pitkään aikaa, että vois. Katsotaan saaks mä tässä ennätyksen. Edes videossa oikas silleen ja mä en päässyt oikein pitkään sen jälkeen johonkin paikkaan. Metalliputkeen, miksi pääsin kyllä pois, mut sitten joku putki, toinen putki vähän. Otetaan nyt tähän tämä jännitysmusiikki vähän nopeutettu sitäkään. NYT, nyt!
Alle 1000 metriä, jes! Jes, mä pääsin! Kyllä, hyvä. Suomasen! Niin. Melkein! Mut en mä nyt valita, kyllä toi meni hyvin. Yes! Kyllä kyllä paljon pystyis ostelemaan, mut mäpä en osta. Tai okei, näitä ei nyt ostella. Mä oon vähän säästeleväinen nyt tuolta Hilbrerstin suhteen, että kerran mä en ollut, kun mä sain sitä sitä max-tehoa saada. Niitä, mä sain tän max-tehon silloin. Niin nyt menee paljon nopeammin kuin se on viimeksi, mä oon ajatellut. Mut sit on kanssa videoita, voitte katsoa. Jos teidän mielestä mun äiti kosti jotenkin omituisen, niin mä kuvasin se vähän myöhään, että joo. Tällainen video tällä kertaa. Ja toivottavasti sitten tykkäsitte tästä omituisesta videosta. Nähdään seuraavalla kerralla. Ja kaikissa tulevissa seuraavissa videoissa, joita nyt saattaa joskus tullakin. Ja joo, heippa! Tähän loppuun mä en nyt jaksa laittaa mitään vitsiä, niin kuin mä oon edellisissä videoissa laittanutkin. Ei voi jotenkaan, ei jaksa, ei minä nyt tiedä mitään tähän nyt sanoisi jotain. Vitsi oli se, että mä en jaksanut laittaa mitään vitsiä. Ai niin! Haha!